Hei, opiskellaan perfektiä. Katsotaan ensin, miten sitä käytetään ja sitten, miten se tehdään. Tässä meillä on aikajana. Asuin Somaliassa vuonna 2019. Tämä on imperfekti, eli mennyt aika. Nyt asun Suomessa on presens. Kun käytämme perfektiä, olen asunut Suomessa 3 vuotta. Se tarkoittaa, että tekeminen on alkanut menneisyydessä ja se jatkuu yhä. Olen asunut on perfekti. Ja sitä käytetään silloin, kun tapahtuminen ja tekeminen jatkuvat. Olen asunut Suomessa 3 vuotta. Hän on opiskellut suomea 2 vuotta. Olemme olleet naimisissa 10 vuotta. Kaikissa näissä esimerkeissä tekeminen on alkanut menneisyydessä ja se jatkuu yhä. Perfektiä voidaan käyttää myös silloin, kun ei kerrota, milloin asia on tapahtunut. Esimerkiksi olen käynyt Tallinnassa 3 kertaa. Tässä ei kerrota, milloin on käyty Tallinnassa. Olen käynyt Tallinnassa 3 kertaa. He ovat ostaneet uuden asunnon ja muuttaneet Espooseen. Tässäkään ei kerrota tarkasti, milloin tämä asia on tapahtunut. Huomaa myös, että jos lauseessa on 2 perfektiä, ovat ostaneet, ovat muuttaneet, ei tarvitse toistaa olla verbiä. Perfektiä voidaan käyttää myös silloin, kun asia voi vielä tapahtua myöhemmin. Esimerkiksi en ole vielä soittanut hänelle, mutta todennäköisesti soitan myöhemmin. Samoin, oletko jo siivonnut huoneen? Tässä kysyjä ei tiedä, onko huone siivottu vai ei. Perfektiä käytetään myös silloin, kun voidaan nähdä tapahtuman tai tekemisen jälki tai tulos. Esimerkiksi, joku on käynyt täällä ja jättänyt viestin. Tai yöllä on satanut lunta. Vau, olet käynyt kampaajalla. Tässä puhuja pystyy näkemään tai päättelemään, että jotain on tapahtunut. Hänelle tulee ahaa-elämys. Hän huomaa, että jotain on tapahtunut. Perfektiä käytetään myös silloin, kun asia on puhehetkellä ajankohtainen, vaikka se olisikin tapahtunut menneisyydessä. Esimerkiksi nyt olemme tehneet tarpeeksi töitä tälle päivälle. Työt on tehty menneisyydessä, mutta puhehetkellä asia on tärkeä. Kuka on kirjoittanut kirjan Sinuhe egyptiläinen? Kirja on kirjoitettu menneisyydessä, mutta puhehetkellä se on kysyjälle tärkeä. Perfektillä voidaan myös viitata tulevaisuuteen silloin, kun lauseessa on mukana presens. Esimerkiksi katsomme TV:tä
kun olemme siivonneet. Eli ensin siivous, sitten TV:n katsominen. Kun olen tehnyt tämän tehtävän, lähden ulos. Katsotaan sitten, miten perfekti muodostetaan. Ensin verbityyppi 1 ja verbityyppi 2. Jos sinä osaat negatiivisen imperfektin, niin sitten tämä on aika helppoa. Otetaan verbin perusmuoto, esimerkiksi asua, ja sieltä otetaan pääte pois. Sen jälkeen laitetaan yksikössä pääte nut ja monikossa pääte neet. Lisäksi käytetään olla-verbiä eri persoonissa. Olen asunut, olet asunut, hän on asunut, olemme asuneet, olette asuneet, he ovat asuneet. Ja sama asia tehdään verbityyppi 2 verbien kanssa. Esimerkiksi syödä. Otetaan pääte dä pois ja sen jälkeen olla verbi ja yksikössä nyt pääte ja monikossa neet pääte. Olen syönyt, olet syönyt, hän on syönyt. Olemme syöneet, olette syöneet, he ovat syöneet. Eli tarvitset olla verbin ja yksikössä nut tai nyt pääte ja monikossa neet pääte. Verbityyppi 3. Esimerkiksi verbi opiskella. Pääte on LA. Otetaan pääte pois ja nyt täytyy katsoa tarkasti, mikä konsonantti siellä on. Ja lisätään pääte sen mukaan. Täällä meillä on L, joten lisäämme LUT-päätteen. Olen opiskellut, olet opiskellut, hän on opiskellut. Monikossa lisäämme LEET. Olemme opiskelleet, olette opiskelleet, he ovat opiskelleet. Pestä verbi on toinen esimerkki. Otetaan sieltä pääte tää pois. Ja nyt täytyy katsoa tarkasti, mikä konsonantti siellä on viimeisenä. Se on S. Eli lisätään pääte. Olen pessyt, olet pessyt, hän on pessyt. Olemme pesseet, olette pesseet, he ovat pesseet. Ja sitten verbityyppi 4, 5 ja 6. Esimerkiksi verbi haluta. Otetaan taas pääte pois. Sen jälkeen lisätään 2 N-kirjainta. Eli muuten samalla tavalla kuin verbityyppi 1 ja 2, mutta tässä tulee 2 N-kirjainta. Olen halunnut, olet halunnut, hän on halunnut. Olemme halunneet, olette halunneet, he ovat halunneet. Ja verbityyppi 5, esimerkiksi tarvita. Otetaan taas pääte pois ja lisätään NNUT yksikköön. Olen tarvinnut, olet tarvinnut, hän on tarvinnut. Monikossa lisäämme NNEET. Olemme tarvinneet, olette tarvinneet, he ovat tarvinneet. Ja sitten verbityyppi 6. Edetä. Ja taas otetaan ensin pääte pois. Olen edennyt,
Olet edennyt. Hän on edennyt. Olemme edenneet. Olette edenneet. He ovat edenneet. Katsotaan sitten, miten tehdään negatiivinen perfekti. En ole asunut. Et ole asunut. Hän ei ole asunut. Tässä laitamme 3 eri muotoa. Kieltosana, olla-verbi ja verbin nut tai nyt pääte. En ole asunut, et ole asunut, hän ei ole asunut. Ja monikossa emme ole asuneet, ette ole asuneet, he eivät ole asuneet. Kieltosana, olla-verbi ja neet pääte. Emme ole asuneet, ette ole asuneet, he eivät ole asuneet. On tärkeää muistaa, että perfektissä ei ole vain yksi verbi, vaan siellä pitää olla myös olla-verbi. Olen ollut siellä monta kertaa ja negatiivinen lause, en ole ollut siellä ikinä. Ja sitten vielä tavallisia sanoja perfektilauseissa. Näitä sanoja voi tietysti olla muissakin lauseissa, mutta ne ovat aika tavallisia perfektilauseissa. Jo. Oletko jo siivonnut? Joskus. Olemme joskus käyneet Seurasaaressa. Usein. Olen usein halunnut kysyä sitä häneltä. Aina. Hän on aina halunnut mennä Lontooseen. Koko ikäni. Olen koko ikäni halunnut ostaa kesämökin. Koskaan. Oletko koskaan käynyt Meksikossa? Ei koskaan. En ole koskaan voittanut lotossa. Ei vielä. Emme ole vielä päättäneet asiaa. Seuraavassa videossa opiskelemme lisää imperfektin ja perfektin käyttöä ja teemme harjoituksen. Nähdään siellä.